Mä en tiedä, pystyykö se tekemään oikeasti semmoista niinku hauskaa beta-videoa niinku viime vuonna, kun siinä viime vuoden betas oli niin helvetisti niitä bugeja, että tässä ei ole niinku enää paljon. Ajoin toinen niitä, niin kaksi omaa tippuu mukaan. Ei se pokettaa. Peli ei oo ohi ennen kuin se on ohi. Ja hei, muistakaa, että joukkoina voitetaan maalivahtia ja syytetään säviin. Ai remoa. Mäkin meidän maski pystytään tuplata. Ei nyt koeta tätä. Oi, mitä miten tää on? Kene esityöstä? Mä tulen. Kaikki makula on. Potti pistää paskamaan. Toinen maali määrä syöttöpistä. Oi, ei rankkari, farta. Farta. Hyvä maski myös. Nyt kehareksi tulee, se menee. Hei. Elviä sadape! Oi jumala, neljä äijää yhdenkin missä se on. Anna mailaa. Nyt aloitukset tasaan. No siinä oli hieno. Mitä? No. Joo, mitä? Huhu! Remo. Miten mä en saanut sitä? Nyt tulla. Lataan miljoona vuotta sitä. No hei, se voi olla sen pikki, että tää on niin... tämmönen kaljaliika ottelu, niin täällä on varmaan maalituomarikin semmosen. Niin kuin sadalle ei mene. Jättösyöttö. Ouu! No vittu toi ruuma-äijä vielä. Hei. Hienoa. Hienoa. Olin paska äsken. Mä koitin olla yhtä hyvä kuin sä, mutta... ja onnistuin siinä. Hei. Vittu Päivi. No, menee! Palataan. Voi. Remo on kyllä liian kova maalintekijä. Siivous aika. Vika minuutis purkoilu kyllä. Pojat, nyt puuttuu Remo. Tää puolustaminen on oikein lähtenyt nyt. Teidän pitää ottaa semmonen Jortikan koppi palaveria. Tappelu. Brrklä. Saikohan syöttöpistet? Mistä maali vahtia kun mä oon kukaan estä. Tuomari on kehaa. Santeri! Tehän nyt maali. Tama. Pitäskö vähän puolustaa? Ei. Mikä tää? Ei yskata lapsia. Ei se. Oi! Oi! Tässä on tullut kyllä kunnon työmies maailma. Ei, ihme paskamaan, kun tossa on häntöri. Mulla no kaikki luki. Tää Junttila mä rein. Ranne. Oi! Olkää sä noinkin. Mä en mennyt sekä. Maila katkes. Ai, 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 ai. Emo roko. Kato, pistä. Joi! Kyllä Lexa hoitaa. Oi! Tava. Moi. Vantta niinku semmonen... Hoho. Oletteko te homoja, kun tehän lahdette? Paskava. Sä oot S-burger diili. Niin silloin kun noi PSN servit ei toiminu, mutta mä en kirjautunut missään vaiheessa ulos. Toi verkki mä oli eilen. Ihanaa.
pitkästä aikaa pääsee halaa Kukkosen Lasse. Kyllä sitä on maajoukkuepeleissä halailtu, mutta ei oo kyllä hetkeen. Pentikäistä on vähän tullut lähiaikoina. Joo, Pentikäistä. Kyllä onnistu meillä on peikä. Nonne. Ja PM. Ja Arsrute. Ihan paskaa. Miten vitussa? No. No. No vittu mikä paska maa. Mä oon näin sanoa, niin mä oon tullut sinne oikeuden laitaan. Että... Niin. Mä olin maalikkä maa. Aha. Nimenomaan maali mikä maa. Ei jumala. Laitaa kohdassa vastusta. Noit vastustaja maalit on joka pelissä. Kai, ne on pelissä pelkkii paskamaalit. Voi jumala. Kyllä tää on hauskaa, että on tehnyt pelkkiä paskamaa. Onko se kiekkoa siirtävä hyökkäjä? No, mikä tää oli? Huippupeliin rakentaja. Seppä. Koska vipuvarsi on voiman pois. Siis tuo samanlainen paskamaali. Tää oli kyllä hieno. Kessel, Gretzky ja Hall, eli ketjut on heikku. Tää oli hieno. No, jaha. Joo niin, jos niin. Mä en sitten noin paskamaalle. Siinä on niinku joku liigajoukko siinä edessä. Oi, lokkisotilla vastassa. Tuliko tänne oikeesti lokkisotilla? Voi laittaa proofia, voi laittaa proofia. Toivottavasti ihan viettä. Vittu. Tää on paska kanki tää. Pelaaja. Tää oli Remon vika, kun sä ottaisin jää. Mua haastoi just äsken joku silmän näin. Eikö se edellinenkin peli lokkisotilaita vastaan, niin jätiin nollille? Muistaakohan toi, että se pelaa 7. Sitä on ihan naurettavaa tää peli. No, kenen kanssa pitää olla pelaamassa? Sun kanssa on 106. Saisi about 6-0 ainakin. Viisellä magneetti vähän nukkuu sinne aloituksessa. Mutta... Oli mukava pelata NRI, mutta nyt vituttaa. Teukkon. Siis... Miten se nyt meni, että pistän teidät kaikki kylmäksi? Ootko joku pakastin sitten?